Tervehdys. Sitä aina välillä erehtyy luulemaan, että maailma on semmoinen normaali paikka, jossa asiat etenevät tuikin tavalliseen tapaansa. Oppositio tehtailee välikysymyksiä, hallitus voittaa luottamusäänestyksiä, silloin tällöin käräjäoikeus vapauttaa jonkun vangitun kesken oikeudenkäynnin ja tämä katoaa ja sitten entinen pääministeri talloo nurmikkoa golfkentän karheikossa. Ja sitten sitä muistaa, että lauantaina tulee kuluneeksi tasan 2 vuotta siitä, kun Venäjä aloitti täysin järjettömän ja julman hyökkäyssodan Ukrainassa. Tuoreen kyselyn mukaan 10% eurooppalaisista jaksaa vielä uskoa Ukrainan voittoa, ja sitä on uutisoitu ikään kuin vähäisenä. Pitää nyt ehkä kuitenkin muistaa, että 2 päivää hyökkäyksen alkamisen jälkeen juuri kukaan ei uskonut Ukrainan voittoa, että siinä mielessä kyselyt kyllä elävät. Ja sitten on tämä tapaus Navalny. Kukaan ei oikein vieläkään tunnu tietävän, miksi ihmeessä hänet piti saada pois pelistä juuri nyt, mutta ilmeisesti kuitenkin Venäjän niin sanotuilla presidentinvaaleilla saattaa olla jotain tekemistä asian kanssa, vaikka Navalnyin ei enää vuosikausiin ole annettu osallistua minkäänlaisiin vaaleihin. Muistetaan kuitenkin, että silloin kun hän vielä sai politikoida 2012 Moskovan pormestarivaalissa, Navalny tempaisi äänistä 27%. Ihmettelikö kukaan muuten sitä, että miksi ihmeessä VR veti niin nopeasti koko kalustonsa, tai ainakin kaukojunakaluston varikolle sen jälkeen, kun oli jotakin epämääräistä tietoa siitä, että kaluston kanssa voisi olla ongelmia. Saattaa olla, että joku pohti sitä, että olisiko tässä kuitenkin joku hybridivaikutus, mutta kaikeksi onneksi näin ei sitten tainnut olla. Eivät edes kiinalaiset ankkurit raapineet kiskoja lommoille, vaan ihan kotoisat veturit sutivat tyhjää ja siitä nämä pulmat. Täällä kotoisassa politiikassa on tunnetusti ja tietysti kinasteltu työelämän uudistuksista ja jostain käsittämättömästä syystä myös siitä, että saako Ruotsissa olla poliittisessa lakossa kenties 2 tuntia vai 2 päivää vai jotakin siltä väliltä tai vähemmän. No nyt tietysti tämän asian selvittämiseksi Suomi voisi pyytää Ruotsilta virka-apua ja pyytää, että Ruotsissa järjestettäisiin edes kerran edes 1 poliittinen lakko, niin suomalaisetkin saisivat empiiristä evidenssiä siitä, että miten nämä asiat Ruotsissa hoidetaan, jos semmoisia lakkoja siellä joskus järjestettäisiin. Sauli Niinistö palasi Salon torille, Yhdysvallat palasi kuuhun ja Ruotsin pääministeri Ulf Kristersson palasi Budapestiin. Korkki TV palaa viikon kuluttua. Hyvät viikonloput.